Heijaa! Sunnuntai pärähti. Pärähti käy. Tässähän on aamulla tullut jo tuossa, niin puita tuli haettua eilen ja lastasin liiterin ja nurmenleikkuu savuttaa ollut tässä 1,5 hehtaaria kenttää ajettavana, niin kerran viikko se joutuu rykäisemmin. Yleensä se sijoittuu tuohon viikon loppuun. Ja Eikka tsiin. Perusmeininkiä. Ensi viikolla sitten olisi Vianan koskiluvassa kalastuspäivänä ja käypä siinä vähän koettuna. Nyt ei ole kerennyt viikonlopun aikana juurikaan kalassa käymään. Vähän ollut projektia tuossa ja ihan kotihommia ja näin mikkästi. Mutta eiköhän sitä tuossa ensi viikolle koeteta tuossa jakso. Jos nyt jakson viikko, jos aina se tavoite sitten yksi jakso viikossa. Kyllä se nyt suht hyvin on siihen piästy, mutta katsoo nyt, että 2 jaksoa kun saisi viikko, niin olisi hyvä. Mutta sehän vaatii aina sen materiaali. Kaloja. Ja kereitä käymä, mutta kyllä siltä aina järjestyy työn puolesta. Mulla ajatti, jos ei, niin kalapäiviä vaikka 2, että se ei ole siitä kiinni. Siitä kiinni, että tämä minun työ nyt on semmoinen, että se ei voi... Sinällään niin kun on semmoinen tämä minun työnkuva, että se ei vaadi sitä, että minä olen aina sillä liikkeellä, että markkinointi ja näissä hommissa, niin se ei vaadi aina sitä, että ollaan paikalla, vaan minä pystyn niitä töitä tekemään etänäkin. Mutta sittenhän joku tuumasi tuossa, oliko se missä minä tein sen, sytytin sitä, no se Light My Fire, mikä vittu se olikaan, niin no, että potulla on maha kasvanut. No, katso nyt maha vähän. Onhan se nyt maha vähän kasvanut, joo. Mutta arvatkaapas mitä. Se ei haittaa vittu jakaan. Että ja itse asiassa kun moni tuumasi tuossa ennen kuin vaimo tuli silloin, sitä rupesi odottamaan ensimmäistä Eemiä, niin sanoi, että se mies siinä samalla, niin miehellä kasvaa samalla mahaa sinne kuin naisellakin. Minä sanoin silloin, että paskan marjat, että se minun vaikuttaa. Kyllä se vaikuttaa. Se on vaan jännä yhtälö, että no aina kun se on raska, niin sehän syöpi kaikkea paskaa. Nehän tunkkoo kaiken mielihaluja tullua. Toisena päivänä se haluaa hampurilasta, toisena päivänä se haluaa sitä ja tätä, niin Yllätys, siinä tullut samalla syötyä itsekin niitä samoja ruokia, niin se ei ole samanlaista se ennen se kontrollointi, kun minähän silloin, kun minä yksin asuja, paljon urheilija, plää, niin ruokavaliohan on tarkka. Mutta heti, kun se muuttuu se ruokavalio, että sinne ruvetaan sinne suuhun tunkemaan ihan mitä sattuu, niin kyllä se maha kasvaa. Maha kasvaa, että ei sinne sille ei maha mitään. Eikä se liikuntakaan, kun suuri osa se on sitä syömisestä kiinni. Liikuntahan itse asiassa painonhallinnassa se ei ole montaa prosenttia, vaan se on se syöminen. On se tärkeä, niin se olisi vähän lipsu, mutta minä nyt en hirveästi ressiä sitä ota, että tässä vaiheessa, kun on perheisä ja alettaa 40 lähestyä 3-5 alle, niin se on vittu ihan sama, onko se maha iso vaan pieni. Onko minä läski vaan laiha vaan siltä väliltä. Tämä nyt hirveästi on merkitystä. 20 kiloahan minä otin pois silloin siinä yhdessä vaiheessa. Missä vaiheessa minä otin toisessa kesänä vai vittu en minä muista itse. Mutta 20 kiloa otin silloin pois, että nyt mulla on semmonen 90, on sitä 10 tullut takaisin. 10 kiloa suunnilleen on takaisin tullut, että huomasin sen vaatteistakin jo, että tätä vähän kiristää, mutta se pitää vaan pitää, että ei ennen se toinen 10 tule takaisin, että sitten ollaan miinukset, että pakkohan sitä jossain vaiheessa ruveta sitä sillan nyt kahtomaan sitä syömistä, että nyt ei ihan turppo, että mutta ei siihen tarvita kaljoa eikä alkoholia, että kyllä se ihan ruoalla onnistuu. Itse asiassa puliukoinen, että on puleja, niin minä en tiedä yhtä pulia, joka olisi vihaava. En minä tiedä, että juomalla pystyykö, että nehän juopi, ne ei syö. Puliukot, ne
keskittää sen kaiken energian siihen tuota niin sanotusti syömissä. Niilohan se on kansa puutellut painoa. Mutta Niilolla on antanut kansa mennä tulla samanlainen psykoosi kuin mulla. Että sehän tulloi, kun sinä ruppaat niin sanotusti laihuttamaan. Niin se mennö yli. Mullahan kävi painot ihan alle 60. Että se jatkuu ja jatkuu. Se on jatkumo vaan se, niin kuin se paino. Ja tavallaan se ruokailukin mennö. Niin kuin sinä syötili, minäkin söin liian vähän. Että se voi mennä niin kuin ylikin. Että Niilokkihan on varmaan nyt laihan ohut, kun piipun rassit, käet ja jalat. No niin, se mennä tavallaan voi mennä ylikki. On se mullekin käynyt. Minä itse asiassa elämäni aikana kolme kertaa tehnyt sen, että minä olen puottanut sen 20 kiloa painosta. Aina on tullut takaisin jossain vaiheessa, kun on. Yleensä se on siinä vaiheessa näinä kolmena kertaa, kun minä olen ruvennut seurustelemaan. Se on vain jännä se seurustelu. Ja nyt sitten kun on naimisissa ja perhettä, niin aina tapahtuu se, että paino nousi. Se on just se, kun sinä ei pysty samalla lailla kontrolloimaan sitä, että kun on kuopit täynnä sitä ja tätä ja suotavilla, niin sinähän laitat sitä suuhun. Niin siitä se nyt ehkä johtuu. Että minun analyysi sille. Joku voi kertoa oma analyysi, jos semmoinen löytyy. Että tiedäpä vittu näistä. Mutta jotkuthan on tietenkin semmosia sitten, että ne ei pysty ikinä, että kyllä minä tiedän semmosiakin läskejä, niin ei ne suosta painoa liikahtamaan mihin niinku alaspäin, ei sitten millään asu ne yksin tai erillään. Mutta niitä kun on ihmistyyppisiä, ja sehän on siitä, että haittoko se, häirittyykö se mitenkään. Mullahan nyt tällä hetkellä häirihe se elämä. Silloin kun on 20 kiloa liikko, niin silloin se rupesi vähän jo häirittämään, että kaikenlaista vaivaa, mutta siitähän se varmaan on kiinni, että miten se vaikuttaa siihen elämänlaatuun. Muuten se on, että onko se, onhan niitä vitun läskejäkin, mutta ei ne sitä, jokainen on minkälainen on. Se on tärkeä varmaan, miltä itsestä tuntuu. Mutta tämmönen, vähän pitemmän kaavan vastaus, kun joku tuumi, että onko maha kasvanut. Siinä oli vastaus, että on kasvanut. Teikkaat sinä se ihmeellisempää on. Maha on kasvanut, mutta kyrpä on pysynyt saman mittaisena. Ei sen kummasempaa. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Minä lähden tästä sisälle nyt ja sisälle vähän ja kahvin juontia. Näin nikkästi. Ehkä laitan jotain kakkaa suuhun, että maha kasvaa. No hei.